Tervetuloa kanavalle ja hienoa kun päätit likata videon auki. Tällä kertaa mä oon Punkaharjulla ja tarkemmin sanottuna tutkimuspuiston parkkipaikan vieressä. Tutkimuspuisto on tuolla päin ja sieltä pitäisi lähteä myös pari luontopolkureittiä. Toinen on semmonen kuin puulajikierros ja toinen on hakinpolku. Vai oliko reitti? Hakin kierros ja puulajireitti. Heti huijasin. Niin, tommoset vaihtoehdot pitäisi lähteä ja ainakin toisen mä menen tänään ja katson ja toisen ehkä sitten joskus myöhemmin. Ja hienoa on se, että sä oot lähdössä mukaan. Tuolla puistossa pitäisi olla hirveästi erilaisia puita ja täällähän tosiaan tehdään tutkimusta puiden kasvatuksesta ja niiden menestymisestä täällä. Sitten täältä käsittääkseni pitäisi löytyä Suomen pisin tai korkein puu. Katsotaan, löydetäänkö sitä. Mutta ei mitään, nythän me lähdetään ja se on menoksi. Nythän täältä löytyy sitten kaiken näköistä kylttiä. Mistäköhän kaikesta näissä oikein kerrotaan. No siinä on ihan ohjeita vierailijoille ja Punkaharjusta ja jäätikön jättämistä jäljistä. Sitten on luonnonvarakeskuksesta. Tästä itse tutkimuspuistosta. Tosta täytyykin napata tosta kohtaa valokuvakin mukaan. Ulkolaisista puulajeista, mitä tänne on tuotu. Jes, tästähän täytyy vähän aikaa lueskella. Opastaulusta selvisi semmonen asia, että täältä löytyy kolmaskin reitti, mikä menee, tossa on pieni luonnonsuojelualue, niin enemmän siellä. Mutta näistä parista reitistä, mikä ensin sanoin, niin mä valitsen nyt ton puulajipuiston reitin. Pitäisi olla toi oranssilla täplillä merkitty. Ahaa, täällä on kyllä lukee, että punainen täplä. Mutta taulussa oli oranssi. Mutta joo, mä valitsen tuolla punaisella täplillä olevan puulajireitin, jotta pääsen näkemään nämä kaikki erilaiset puut, mitä tänne on istutettu. Ja mä oon tällä alueella itse asiassa nyt viikon verran. Ja tää on ihan reissuni toinen päivä vasta, niin mä tuun kyllä käymään noin 2 muutakin reittiä, jos tässä vaan kelit sallii. Ja täällä on näin laitettu sitten kaikista puista hyvin selkeät infot, että mitä nämä on. Kaikkia taulujahan mä en teille tietenkään rupea kuvailemaan, mutta mennään tätä reittiä ja katsellaan mitä kaikkea täältä näkyy. On kyllä valtavan kokoisia puita noikin tuossa. Tän kyseisen reitin pituus pitäisi olla reilu 5 kilometriä. Hakinkierros sit oli hiukan pidempi ja luonnonsuojelualueelle menevä reitti vastaavasti hiukan lyhempi. Mutta että 5 kilsaa tässä on nyt nautittavaa näin hienossa kelissä. Tällä kertaa otin etukäteen vähän tästä alueesta selvää. Ja tiedän sen, että tämä reitti kulkee pääasiassa täällä tutkimusalueella meneviä hiekkateitä pitkin. Tai ehkä jopa kokonaan. Mutta ei me anneta sen häiritä, vaikka mieluummin metsäpolulla käveleekin. Kun tänne tuli nyt nimenomaan näiden erilaisten puulajien ja tämän paikan takia. Ei sen takia, että kyseessä olisi luontopolku. Mutta käyhän tää luontoliikunnasta samalla tämäkin ja en ole kyllä koskaan nähnyt pienellä alueella näin paljon erilaisia puita, mitä täällä on tullut vastaan. Et
noita kylttejä on ollut nyt jo aivan hirvittävä määrä. Tossa on hienoja puita. Mikäköhän mahtaa olla heidän laji. Ja on aika pitkiä. Toi oksasta tuolla latvassa on kyllä tosi hienon näköistä. Katsotaan, olisiko niille tässä jossakin kyltti, mikä kertoisi, että mitä puulajia he ovat. Valtavan jykevät on rungotkin. Kattokaa. On nimittäin jykevän kokoisia puita. Mutta ei äkkiseltään näy kylttiä, että mikä puulaji on kyseessä. En ole ainakaan kotimaisissa metsissä tämmösiä törmännyt. On kyllä todella jykevät noin rungot noissa. Pysyvät ainakin pystyssä. Tai tietysti riippuu vähän millainen on juurakko, mutta rungon puolesta ainakin. Ja luulis kun on tommonen runko, niin on aika lai vankka juurakkokin. Täällä on nyt kylttejä, mutta noin on tonne toiseen suuntaan. Mä en vaan varmaan huomannut noiden puiden kylttiä. Ja taas muuttuu metsä aivan toisen näköiseksi. Koko ajan niinku riittää nähtävää eri puolilla. Ja meikäläinenkin on monta kertaa tässä on pysähtynyt kattelemaan ja ihmetteleen sillä lailla, kun ei ole kuvannutkaan teille ja lukemaan noita kylttejä. Tää voi olla pitkäkestoinen kierros mulla. Täällä poikkeaa vähän väliin tämmösiä kyltein opastettuja kapeampia polkuja tonne metsikköön. Niin kuin siinäkin on suuret puut. Ja kyllä siellä suuria puita näkyy. Täytyy toikin käydä käppäilemässä tonne jossakin vaiheessa ja katsoa, että mitä kaikkea suurta puuta sieltä löytyy. Mutta pysytään nyt toistaiseksi tällä merkatulla reitillä, mikä on toi punaisten täplien reitti. Ja katsotaan, mitä kaikkea tähän näkyy. Täällä on kyllä hyvät nämä opasteet. Ainoa pikku miinus on tähän mennessä ollut se, että siinä yhdessä taulussa näytti, että on oranssit maalit, mutta nämä on punaisia. Toki saattoi olla, että siinä oli aurinko haalistanut väriä. Sitten tämmöisissä risteyskohdissa on tällaiset kartat. Mäkin tosta lähin ja nyt on tossa, niin se näyttää aina missä kohtaa olet menossa. Tietää vähän paljonko on tultu ja paljonko on jäljellä. Kyllä on järjettömän kokoisia puita nääkin. Siinä on nimittäin kuutioita paljon tuossa rungossa. Takaa on vielä isompi. No huhhuh. Näissä on hauskat rungot, kun alhaalta on tollain todella leveä ja jykevä. Toki toi on muutenkin jykevä, mutta sitten se kapenee heti tuossa metrin korkeudessa reilusti ja sen jälkeen jatkuu niinku tasapaksuna todella korkealle. Ei kapene sillä tasaisesti enää. Et latva sit vasta tuolla oksien alun jälkeen niin kapenee. Metkoja runkoja, joissakin on todella leveä. Niin tuolla on metsän kesken tommoinen, mikä on puolta leveämpi ton ensimmäisen puoli metriä kuin mitä sen jälkeen. Toivottavasti se tuolta puskien sijasta näkyy kameraankin. Nyt on tien eri puolilla hyvin erilaista metsää. Siinä on myös tommosia ei niin tavanomaisia puita tällä Suomen kamaralla. Ja sitten taas toisella puolella on hyvinkin kotoisan näköistä metsikköä. Todella tiheätä sellaista tällä kohtaa. Mut on kyllä
hieno homma, että tämmöistäkin aluetta pidetään ja tämmöiseen paikkaan on tehty ihmisille mahdollisuus tulla tälleen vapaasti tutustumaan. Teidän pitää ehdottomasti tulla tänne joskus itse ja käydä noin kaikki pikkupolut ja lukea noita kylttejä. Et jos mä tekisin tästä semmosen videon, että kaikki noi kyltit esittelisin teille ja niiden sisällön ja kaikki noi pikkupolutkin mitä poikkeaa tästä niin kuvaisin, niin te katsoisitte tätä videoa varmaan 10 tuntia, siitä tulisi aika pitkä. Mut tulkaa itse tänne, kannattaa varata aikaa oikeesti reilusti, täällä sitä helposti saa kulumaan. Kattokaa nyt noitakin. Nyt sitten tullaan alueelle, missä on näemmä lehtimetsääkin, ainakin pieni pätkä. Toki tuolla jo näkyy taas lisää havupuualuetta. Jaha, sitten täällä on meidän risteyskohta ja taas löytyy selkeä merkki oikealle. Näin mä lähdetään tästä kohtaa. Täällä on joku aidattukin alue. Onkohan se niinku suojaksi, ettei sinne mennä vai mikä tuossa on homman nimi? Ehkä siinä on haluttu taimikko suojata luultavasti. Mut silloinhan me ei mennä sinne, kun siinä kertaa on aita. Me jatketaan tänne. Ja siinä on tommonen hakkuualue, mutta se on aivan täynnä puutikkua, missä on sininen maalimerkki päässä. Ja pienet taimet sitten niiden tikkujen vieressä. Et siihen on jo istutettu uutta tutkimusmetsää. Vanha kaadettu pois ja siinä on varmaan ollut ihan jotain peruspuulajia. Nyt se ehkä otetaan sitten tutkimuskäyttöön tuokin alue. Tää oli tämmöstä omaa spekulaatio, ei välttämättä osunut lainkaan kohdalle. Jaha, ja sit käännytään välillä vasemmalle. Tähän asti on käännytty aina oikealle ja nyt lähdetään sitten vasemmalle. Täällä on näemmä joku QR-koodi. Siinä näkyy keräilytaloudesta ja muusta. Mä ajattelin, että siinä olisi ollut noista istutuksista, mitä tossa on. Ja nythän me nähdään, millä kohtaa reittiä me ollaan. Tuolla noin. Ei olla kuljettu kuin maks 1/3. Kyllä se syksy tekee tuloaan täälläkin. Aika paljon rupeaa olemaan jo koivussa keltaista lehteä. Ja nyt en ole hetkeen nähnyt punaisia merkkejä, kun mä oon katsellut niin paljon tonne ympäri niin ne puiden latvoja ja kaikkea mitä näkyy. Hienoa katsottavaa, että unohtunut vallan katsoa tuohon tien vierille, että onko merkkejä. Joku tosta pienempi tienpätkä tai polkuerkäni välillä, mutta en mä siinä ainakaan mitään huomannut. Et toivotaan, että mä oon edelleen oikealla reitillä. Kyllä mä reitillä oon pysynyt, kun täältä tuli tämmönen kyltti vastaan. Elikkä oikealle mars. On siinäkin hienon näköistä metsää. Mikäköhän on tommonen kasattu kiviröyhkiö tuolla? Onkohan se jotain vanhaa vai onkohan se ihan vaan tätä metsää hoidettaessa kasattu? Järvikin näkyy tuolla vasemmalla nyt puiden välistä. Tää Punkaharjuhan on toki
joka puolelta järveä, että täällä jos jossakin, niin vettä riittää ympäristössä. Ja saa nähdä, onko sitä meikäläisellä niska kipeä illalla, kun tää on harvinainen polku. Siinä mielessä, että täällä tulee käveltyä kyllä niin kuin ylpeänä nokka pystyssä, kun noiden puiden latvat on niin erilaisia kuin mitä on tottunut katteleen monessa kohtaa. Niin tulee katsottua enemmän tonne, että hyvä kun ei kävele ojaan välillä, kun naama on koko ajan yläviisto. Nyt tultiin tällaiseen kohtaan, missä on todella kosteeta. Ja katsotte tota maapohjaa, niin se on tommosen vihreän sammaleen peitossa. Ja tänne toiselle puolelle on todellista tuommoista saniaisrämettä. Ja tässä kohtaa on nimittäin varmaan 5 astetta viileämpää kuin mitä täällä on muualla ollut. Yhtäkkiä täällä polun varrella tai reitin varrella tuli parkkipaikka näkyviin. Ja tässä on sen infotaulu. Niin täällä on näemmä tämmönen reitti kuin Hakin helpompi. Se on esteetön reitti, 1,4 kilometriä. Siinä on ihan merkkiä, että pystyy menee avustajan kanssa pyörätuolilla. Iso peukku, Savonlinna ja Punkaharju. Tosiaan täällä tutkimuspuistossa näyttää olevan todella paljon kaikkea infoa. Lukekaa noin kun tuutte tänne. Niissä on oikeasti todella paljon tietoa. Ja tällä kertaa mä vien teidät nyt tommoselle yhdelle sivupolullekin, koska lukee, että vanha metsä ja 70 metriä. Tää täytyy meidän yhdessä oikeasti käydä katsomassa. Ja palataan sitten tähän takaisin ja jatketaan varsinaista merkattua reittiä eteenpäin. Piti oikein ottaa aurinkolasit pois silmiltä, vaikka tänne aurinko välillä pilkkii tuolta puiden välistä, mutta tää on niin jotenkin hämärän oloinen kuitenkin tää kohta täällä. Et piti ottaa lasit pois tosiaan, että näkee sitten paremmin. Mut kattokaa, se kun on jätetty ihan niin sanotusti oman onnensa nojaan, niin sen kyllä huomaa. Täällä on ihan muutama kaatunut puu ja vähän joka suuntaan. Sitten täällä on näemmä jotain tutkimuslaitteistoa tuossa, ilmeisesti tuossa yhdessä puussa kiinni, ja tuolla on kaiken maailman mittareita ja lähettimiä. Ei mennä sinne, ettei aiheuteta mitään häiriöä niille, ja tuo näyttää olevan lisää jotain mittauksia täällä koko ajan tehdään tälläkin alueella ja kerätään dataa ja tietoa ylös, mikä varmasti sitten helpottaa aikanaan metsänhoitoa taas omalta osaltaan. Mutta tämmönen oli tämä pikkupolun poikkeama. Nyt palataan takaisin varsinaiselle reitillemme. Netistä kun luin etukäteen tästä alueesta ja paikasta, niin nyt rupesi muuten tuulemaan. Oho, ja tuolla lähestyy tommonen musta pilvi. No ei se tänne tuu. Niin etukäteen kun luin netistä tästä paikasta, niin sanottiin tästä puulajireitistä, että ei ole väliä kumpaan suuntaan kiertää. Mutta tällä kertaa taisi käydä tuuri. Noissa puissa, kun on noin punaiset merkit, niin ne on kyllä molemmin puolen. Mutta nuolet osoittaa selkeästi juuri tähän kiertosuuntaan, mitä meikäläinen menee. Niin joskus käy tuuri. Jos oot kattonut näitä mun videoita enemmän, niin tiedät sen, että kun mä en ihan kauheasti yleensä ota selvää, niin meikä on monet polut kiertänyt väärään suuntaan ja etsinyt laavuja, mitä ei olekaan ja kaikkea sellaista. Mutta joskus se on tuuri mullakin. Taas tultiin kartan paikalle ja risteyspaikalle. Ja niin kuin näette, niin tonne menee Hakin kierros. Mä tuun sen joku päivä kyllä kiertään. Se menee pieniltä osin
samaa reittiä kuin tää puulajireitti, mutta 90% eri reitillä. Ei taida itse asiassa nyt kun tuota karttaa tuossa katon, niin taitaa olla samaa vaan just tää pätkä, mikä tuossa äsken tuli. Eli nyt me mennään tätä punaista ja Hakki menee tätä sinistä. Niin nythän me lähdetään sitten tonne suuntaan, mutta tälle kanavalle tulee myöhemmin video sitten tosta Hakin kierroksestakin, niin kato sekin sitten. Toivottavasti ainakin katot. Taas on valtavat määrät näitä kylttejä, missä on noista puulajeista ja niiden levinnäisyysalueista ja muista infoa. Niin näiden lukemiseen meinaa menee aikaa. Jaha, siinä on ilmastonmuutoksesta ja metsien kasvusta. Täällä on taas joku toinen kyltti. Kohta mä pistän kameran kiinni ja jään lukemaan sit tarkemmin. Mutta tosissaan niin olen jo maininnut ja toistan näin mä itseäni, mutta täällä on niin paljon luettavaa ja katsottavaa, että täällä menee kyllä aikaa. Katsotaan. Mä oon kulkenut nyt 3,4 kilometriä ja mä oon ollut täällä 3 tuntia 48 minuuttia. Että sellaista. Et olkaa onnellisia, että mä ihan kaikkea näytä teille, mitä itse tutkin. Tulisi tosiaan videolle mittaa. Mutta tulkaa itse tutkimaan noita. Ja äsken mainitsin siitä Hakin kierroksesta, niin noin metrimäärällisesti näähän vois kulkea tässä peräkkäin ja kuvata molemmat tänään samana päivänä samalla käynnillä. Mutta jos mä tätä vauhtia kuljen tän polun loppuun asti, niin johan mulla menee tähän polkuun 5-6 tuntia. Ja mulla rupee nyt jo olemaan nälkä. Niin kyllä mä tuun toisena päivänä sitten kuvaileen ton, kun ei mun tämänhetkinen majapaikka ole kuin 10 kilsan päässä tästä paikasta, niin voi olla viksumpaa tulla vaikka huomenna takaisin. Siinä sitä otetaan ilmasta energiaa, tai sanotaan nyt alkukustannusten jälkeen ilmasta energiaa tutkimuslaitteiden käyttöön. Tuolla noita tutkimuspönttöjä taas näkyy metsässä ja tosta tulee niille virta. Hieno homma, että otetaan noin, niin ei kuluteta sitten muuta sähkötuotantoa noihin. Ja tällainen tutkimuspaikka kun on, niin toi antaa varmaan sitten vähän niin kuin lisäarvoa myös sille samaan tien. Jos sen tietäisi, että eivät ole tekopuita, vaan on jättituija, niin tää lehti tuntuu ihan kuin muovikasvin lehteä pitelisi, samanlaiselta. Mut joo, jättituija oli todella jätti. Äsken tai hetki sitten oli tuossa kyltti, että tutkimuspuisto 1 kilometri. Ja mä oon varmaan sen jälkeen se 500 metriä kävellyt. Joten tää reitti rupee pikkuhiljaa loppumaan. Niinpä se on oikein hyvä loppuhöpinän paikka. Tänne kannattaa kyllä ehdottomasti tulla, mutta vinkkinä varaa aikaa. Mulla on nyt se 5 kilometriä kuljettuna ja tosiaan puolikas jäljellä. Ja mä oon ollut hieman yli 5 tuntia täällä. Noita pienempiä polkuja, minkä varrella on lisää noita kylttejä ja lisää nähtävää, niin poikkeaa moneen suuntaan tosta. Niitä kannattaa ehdottomasti tutkia samalla kun menee tän itse pääreitin. Mutta ei mulla täältä tällä kertaa sen enempää kuin että pistä kanava tilaukseen, jos et ole sitä vielä tehnyt. Ja me nähdään seuraavan videon parissa. Se on moro!